Pelaa puoleen kenttään Liljalle. Lilja pääsee kääntymään. Pöyliö. Uudelleen Lilja. Hyvä syöttökombinaatio Pikkaraiselle. Pikkarainen pääsee ujuttamaan ja kautta menee. Suomi 2-1 johtoon. Reilu 6 minuuttia peliä takana. Loistava kuvio jälleen Suomen. Upeasti aukesi sieltä takaovi, johon Pikkarainen hyökkäsi ja fantastinen viimeistely. Laittoi pikkujenga siihen palloon, että se kiipesi sieltä vielä tolppa oikealle puolelle. Olipa hieno katto. Tässä vielä uudelleen Vesa Liljalta aivan maaginen syöttö. Ja sanotaan näin, että jos Pikkarainen 10 kertaa yrittää tuota jengaa, niin se on se 1 kerta, kun se onnistuu. No vähintään 9, et ei nyt yhtään vähätellä täällä. Hei, ihan mieletön viimeistely. Antala tilalle. Henna Capralilta. Nyt on loistava avaus. Pikkarainen on vapaana. Ja nyt Tuukka Pikkarainen sitten onnistuu siirtämään pelin 3-0. Olipa maltillinen. Pikkarainen, nyt on vasta hyökkäyksen paikka. Tulinen vasemman jalan veto alakulma. Nasser pallon takana. Siinä on varmasti sovittu kuvio tuohon tilanteeseen. Ja lähteekö nostaa? Ei näy. Ottaa keskeltä. Maikoni laittaa Pikkaraiselle ja Pikkaraisella oli paikkaa. Nyt on Sihti löytynyt. Tauvan ohittaa Filpun Pikkaraiselle ja Tauvan pääsee laittamaan tyhjiin. Loistava haasto Maikon Tauvan Dias Alvekselta ja ylipääty rajan. Erotomari Määttänen laskee. Pikkarainen pääsee aivan vapaasti tuikkaamaan pallon ja siinä ei Kadyn nelikko, Hänninen ja Paappanen etusijassa pystyneet estämään Tuukka Pikkaraisen päälle. Ja näin laittaa Tuukka Pikkarainen. Kun täällä muistellaan menneitä, niin Tuukka Pikkarainen näyttää nykyisyyden 2-4. Ja se on Pikkaraisen toinen maali tänään. Suores. Pikkarainen kivasti jättää sinne ja pallo on maalissa. Näytti ensin, että se menee sivuverkkoon ja hehkutukset jäi pienet, mutta näin Kemi siirtyy 3-4 johtoon. Maalin tekijänä kauden 8. maalilla Sofian Borite ajassa 21.30. Ei pelattu. Markkian katkoo. Pikkarainen katkoo ja Kemi pääsee 2-1 ja Maikon liukuu pallon nätisti maaliin ja peli. Borite, vieläkin Boriteella pallo. Pikkarainen, Borite, Anas Borite, Pikkarainen, oi Aikukkia nosti sahaa ja nyt on pallo menossa maaliin ja sinnehän se menee. Pikkarainen löytää Liljan sieltä reunassa ja siinä Kauria tulee vastaan, mutta ei pysty eikä yllä tuohon ja Vesa. Ja rangaistus on hetken kuluttua Akalta päättynyt. Hulkkinen palaamassa Askiin. Pikkarainen toiselle puolelle. Nasser laittaa 2-2. Ja laittaa peliin. Jälleen Kiinaan lähtevä, tai Kiinan reissulle lähtevä Tuukka Pikkarainen. Ja vetää sen vuoren varmasti vasempaan, tai täältä katsottuna vasempaan alakulmaan. Ja tuohon ei sieltä kulmasta nostamaan. Löytää keskeltä Pikkaraiselle ja Pikkaraisella on sitten helppo työ. Pikkaraiselle uudestaan. Suores hakee keskeltä. Tuohon pääsee Bäri väliin hetken. Mutta ei sitten. Pitkä vauhti Tuukka Pikkaraisella ja muuri on paikalla. Lilja vähemmän. Ja ei. Sieltä reikä löytyy vasemmasta alakulmasta ja Tuukka Pikkarainen ei sitä reikää oikeastaan vaan purkaa sen tilanteen. Nyt on Pikkaraisen paikka. Oikealla jalalla alakulma! Tuukka Pikkarainen laittaa pelin 1-0. Siitä oli loistava avaus Henna Capralilta ja tuo oli maalintekijän maali. Pikkarainen noista paikoista monta kertaa näyttää silti kuitenkin, että Maikon Tauvan sen vetää ja nyt tulee Pikkaraisen veto. Mutta sen kyllä pystyy Ekholm hetkellisesti katkaisemaan ja uudestaan tulee sieltä Tuukka Pikkarainen ja tekee 3-0. 8-0-1 on pelattu toista jaksoa. Pikkarainen saa jalkaa väliin. Ja nyt on tyhjä maali Endeson Suoresille ja eikä jätä Endeson Suores. Ei jätä käyttämättä sitä, kun paikka aukeaa.